Moikka. Tänään mulla on vieraana K-Supermarket Ukkopekasta Timo Könttä. Tervetuloa. Terve, terve. Mitäs sulla on mukana? Otin mukaan tommosen tuoreen siian, että mitähän siitä saataisiin aikaiseksi. Me tehdään tai siikaa, mutta onko siika teidän kaupassa niin kuin tärkeä tuote? Kyllä. Tuoretta kalaa pitäisi meidän syödä paljon enemmän. Ja nyt aletaan sitten ruoanvalmistushommia. Tehdään niin, että sä voit ensin maustaa noi siikapalat. Ne on leikattu ja ne on nahattomia. Laitat siihen vähän suolaa ja sitruunamehua ja sekoittelet huolellisesti. Niin mä alan sitten vähän käsittelemään ananasta. Näin me tehdään. Mites kerrottiin mua, että kala on tosi tärkeä tuote teille siellä kesänaantalissa, niin grillaamistahan kesällä kanssa tehdään paljon, että onks teillä jotain omia semmosia grillauksen tuotteita, joita niin kuin teidän kaupasta pelkästään saa? Kyllä meillä kalamestarit koko ajan kehittelee, niin kuin lihamestaritkin kesäksi aina uutta. Ja niin kyllä joka kerta jotain uutta löytää, kun niin kesällä tiskillä poikkeaa. Totta kai siinä näkyy se, että kun on mökkiläisiä paljon, niin tulee ihmisiä muun muassa Helsingistä ja muualta päin Suomeen. Ja makutottumukset ja muut on hivenen erilaisia. Miten Timo, kun kuluttaja haluaa tosi paljon erilaisia tuotteita, niin yllättääkö se tämmöistä kokenutta kauppiasta? Ei oikeastaan. Että silloin kun 12 vuotta sitten aloittelin, niin meillä oli 8000 tuotetta valikoimissa ja nyt on yli 18 000. Ei tässä oikein järkyty mistään. Se on aika valtava määrä kyllä jo. Mut nyt jatketaan ruoanlaittaa. Pistetään nuudelit kiehumaan. Meillä on tuo kiehuva vesi, vähän suolaa mukana. Ja nyt sitten lähdetään paistamaan. Eli mä laitan vähän öljyä tänne paistinpannun tai voi käyttää wokkia, kasaria, ihan mitä vaan. Ja sä lisät sinne kahta tuotetta. Tulee inkivääritahnaa ja sitten tällaista karritahnaa. Pistää sitä joku 3 telusikkaa ja 1 telusikka inkivääriä. Lisätään seuraavaksi tänne kookosmaito. Sitten me laitetaan tänne vähän kalakastiketta. Eli tuonne pieni pullo siitä, muutamia tippoja. Ananakset joukkoon. Aika voimakkaan makusta, että sitä nyt ihan hirveästi ei tarvitse laittaa. Noin. Kiehautetaan, jonka jälkeen sitten sun kalapalat. Siellä oli sitä sitruunaa mukana, niin se on vähän kypsynyt se pinta, jo se happo on kypsentänyt sitä kalan pintaa. Sitten laitaks Timo katkaravut sinne ja mä isken basilikat päälle. Ja sitten mä oon kovertanut tommoset ananaskuoret, niin laitetaan niihin kuoriin se tarjolle. Nämä herkut on valmiina, nuudelit on siellä ja meillä on herkullinen ananas sitten vielä tarjoiluastiana tässä. Kiitoksia kovasti, kun tulit kokkaan mun kanssa, niin huomenna jatketaan taas sitten uusilla herkuilla. Moikka! Moikka! Tervetuloa kesäiseen Naantaliin.